Tänään on erittäin hyvä päivä. Niinku oikeesti erittäin hyvä päivä. Tänään on perjantai, joka tekee tästä niinku jo automaattisesti hyvää. Niin nyt alkaa tämän perjantain jälkeen hiihtoloma. Ja mulla on hiihtolomalla tosi paljon kaikkea siistiä suunnitelmaa. Yes. Ja muutenkin lomaa aina. Aha. Helkkari jees. Toisekseen, mä en oo enää kipeänä. Mä pääsen tänään kouluun. Mulla on nimittäin nyt ollut tää viikko koeviikko. Mulla on ollut 4 koetta tässä viikon mittaa. Mä oon päässyt tekemään niistä yhden. Ja nyt menen tekemään toisen. Et mä oon missannut 2 ja mun tekee sit uusinnassa sit niinku tyylin 3-2 viikon päästä. Sit kolmas juttu. Ghost Reconin open beta avautui eilen, elikkä tulee ainakin pelailtua viikonloppuna tosi paljon. Ihan helkkarin paljon itse asiassa. Neljäs juttu on nyt se, mistä mä oon kaikista eniten innoissani. Mulla on postissa paketti, jonka te olette varmaan nähnyt toista videon pikkukuvasta. Onkai mulla jotain muitakin syitä, miksi tää päivä on hyvä, mutta siinä on nyt niinku tämmöset niinku päällimmäiset syyt, koska tää päivä on oikeesti hyvä. Kello on nyt 8.36, mun on varmaan lähettävä kouluun, jotta mä kerkeen sen uskonnonkokeen tekemään. Siis perhalla, että mua niinku suoraan sanottuna vituttaa se, kuinka huono keli täällä on. Kun tuota lunta tulee niinku ihan niinku jäätävästi, niin sitten on ihan vitunkin vähän pyöräillä. Varsinkin kun vähän niinku kurkkuun sattuu ja nenähän tukossa, kun on vähän kipeänä, niin siis ei helkkari ihan perseestä tää keli, mutta niillä mennään mikä on annettu. Ja ei silti. Silti ihan jees päivä tähänkin mennessä jo, mutta joo. Siis tosi hyvä päivä on ollut, että kävin tekemään sen uskonnonkokeen, mulla meni 1.5 tuntia siihen. Sitten jälkeen käytiin Levin kanssa vähän kaupoilla, käytiin sit ihan niinku OG-kahvillakin Levin kanssa. Koko muu koulu varmaan lähti kiinalaiseen syömään, mutta me lähdettiin Levin kanssa käymään ensin kaupassa ja sit käytiin ihan OG-kahvilla. Ja tänään olisi tarkoituksena mennä käymään sillä postissa 4 pintaa, mut sit tänään on julkaistu, eilen on julkaistu, avattu, en tiedä oikeita sanaa, Ghost Recon Wildlands-pelin beta, open beta. Tänä viikonloppuna olisi tarkoitus kaveritten kanssa vähän pelailla sitä, koska mä voin selittää jossain muussa videossa tarkemmin, mutta kun sen idea on, niin siis se, että se on erittäin yhteistyöpainotteinen peli. Ja sitten Steepiinkin tuli päivitys, mutta kun mulla ei tarpeeksi muistia pleikkarilla, mulla on niinku täynnä kaikkea tää pleikkarin muisti. Niinku, mulla ei tule paljon paskakaan pelejä. Ja silti toi vie niinku niin paljon tilaa. Mun pitäis kyllä jaksaa siivota mun huone, koska se jäi vähän kriittiseen kuntoon sen mun kipeänä olon jäljiltä. Mutta se mikä on hyvä asia, on se, että tämmöset kirjat, ne voi taas piilottaa tonne. Ehkä jopa ikuisiksi ajoiksi. No en, kun sitä on kyse, niin ei voi ikuisiksi ajoiksi, koska tarvitsee varmaan sit kirjoituksiin valmistautuessa. Mutta kuitenkin, tässä on niinku, tässä on kaikki kirjat, mitä mulla on ollut niinku lukioaikana. Tästä puuttuu vielä muutamat tämän kurssin kirjat, mutta se on niinku aika aika kiva määrä jo niinku 4 jaksoon. Vähän yli 1.5 vuoteen. Mä oon yhden ärsyttävän jutun huomannut tossa pleikkarilla. Tietysti se johtuu osittain meidän netistä. Mut siis tässäkin mä lataan nyt tällä hetkellä Steepin päivitystiedostoa. Kun Steepin tuli uusi päivitys. Niin siis kun mä koitin palata äsken sitä Ghost Reconia samaan aikaan. Niin se niinku, siis se ei vaan toimi. Niinku nyt se näyttää mulle tossa, että vielä ois vartti jäljellä tota latausta. On semmonen ihan looginen aika meidän tuolla netillä. Ei oo mikään mestarinetti täällä keudulla päin, niin ihan tämmönen looginen aika, että vartti jäljellä tuolla tausta. Mut oletan, että mä pelaisin samaa aikaa, niin se näyttäis varmaan, että 3 tuntia jäljellä. Niinku okei, se on osittain netin vika, totta kai joo, mutta niinku come on, ei se niinku, ei mikään syö nettiä niin paljon, että se näyttäis niinku
Niin. Iskä! Arvaa, mistä tuli koodia? Sieltä Jameralta vihdoin. Niin. Nyt se on se... Mulla on käytännössä 2 pakettia siellä postissa nyt. Olemat on siellä. Sitten kun sun äiti pistää kohta koodiin, niin sit lähetään. Lähetään kohta, kun sun äiti laittaa koodiin. Se arvioi 15-15, mutta se ei ollut varma, niin se koodailee sitten. Mä pelaan vielä siihen asti. Mä oon taas sitä, mitä treinot on paremmat kuin hyvää valinta, kun enneksi köyttää noita kenkiä. Sitten mennään. Arvaa, mistä tuli viestiä. No? Jameralta. Niin. Se on haettavissa nyt sekin sieltä. Hä? Sekin on siellä postissa nyt. Postissa molemmat. Joo, kyllä. Ja sulla on henkkareita mukana ja mun henkkarit ja... Siillä on kaikki sinun, mitä sä pyysit. Ainakin pitää sulla katoppa nyt vielä. Joo. Jees. Juus ottaa pizza. Mitä Keijo? Aksalaatikko. Saanko mä lamellista sitä? Kyllä, ne kun tarpees kauniisti pyytää, niin... Mä voisin ottaa kans pizza, jos me kerran kotiin otetaan. Joo, kotiin. Joo, sitten mä otan kans pizzan. Tiedät kyllä, ne 4 täytteen spesiaali. En lähe! No okei, kai se on pakko. Niin mitä nyt tehdään? Sitä syömään. Nyt mennään syömään ja sit avataan nää. Juuso. 2 pizzaa. Toinen mun, toinen on sun. Kuka toi multa taas? Betta on... Meneekö oikein? Tää on. Tää on mun. Ei kun se ei ookaan, tää on mun, tässä on enemmän rasvaa. Mun, sä on nyt sun. Joo. No avataan. Voi! Se oli sun. Kuka tekee tämmösiä paketteja? Sinä. Ja Mero. Heitä, hei viemään se mun sängyn. Siellä on toinen. Okei, nyt on ruokailu tehty ja nyt availlaan 2 pakettia. Tässä on nyt 2 pakettia. Tässä on The-paketti ja sitten täällä meillä on Jameralta kirjoja, joten siirretään The-pakettia vähän tänne päin. Ja katsotaan, mitä meidän Jameran paketissa löytyy. Koska, siis hauska faktahan on se, että... Mä tarvitsen veitsen tähän. Niin, hauska fakta on se, että mä sain jo aikaisemmin viikolla kemian kirja, joka tuli postilaatikkoon asti pahoittelulla siitä, että se on myöhässä. Vaikka mä en ole sanonut näitä muitakaan. Niin se oli aika hämmentävää, mutta... No, nyt me saatiin nämä muutkin vissiin, oletettavasti. No niin, elikkä tässä meillä nyt on paketit, joka on ensinnäkin varmaan erittäin monimutkaisesti avattava, mutta toisekseen erittäin merkittävää, sillä tässä on semmonen juttu, mitä mä oon pitkään jo halunnut. Ja nyt vähän se vihdoin ostettua. Ja mä oon tästä innoissani. Ja tää on teidän kannalta kova juttu, koska tää tulee vaikuttaa mun videoiden teko vauhtiin, motivaatioon ja no, yksinkertaisesti kaikkeen, mikä liittyy videoiden tekoon. Joo, tässä on ilmeisesti jonkin sortin, tossa on nuoli. Wow, nyt oli cool. Ai. Oi. Ai. Kyllä nyt sitä kuuluisaa snappia tarvitaan. Jees, siitä ekat snapit ja sit. Sitten mä mietin, voisi tehdä niinku Casey Neistatkin jotain mäkkiä avatessa, että se veti tosta fiu kaiken paskaksi, niin mä mietin, vähän voisi tehdä melkein samaan, niin vetäis
Oi vitsit! Täs muut täällä on. Okei, täällä on nämmös nätissä kuoressa, niin Applen kaikki noi ohjekirjat. Sitten meiltä löytyy täältä latauskeskus, ei vaan siis latausjuttu. Ja sitten tässä on vissiin sitten niinku jo latauspiuha, oletettavasti. Ai, siinä se nyt on! Ai. Kyllä niinku... Kyllä se nyt vähän maistuu. Vähän maistelepi. Sitten otetaan tosta vielä pois tuo muovista, niin sitten voi tulla vielä entistä tota kuulimpi. Oi. Sitten otetaan kuuluisa ensimmäinen kääntäminen. Ai. Ai. Vissit mä en oo pitkään ollut näin innoissani mistään. Oi.